Tuntuuko ero ainoalta oikealta ratkaisulta? Mutta arjen ja asumisen järjestely tuntuu työläältä ja vaikealta. Ei hätää. Eroasunto on ratkaisu kaikkiin ongelmiisi. Eroasunto koostuu kahdesta tilavasta yksiöstä ja niihin vuorotelle liitettävästä keskimoduulista. Siellä sijaitsevat lastenhuoneet ja olohuone. Asunnot erotetaan yksiöksi tai perheasunnoksi moottorikäyttöisten liukuseinien avulla. Ex-pariskunnat voivat ohjelmoida seinien vaihtoaikataulun täysin oman mielensä ja aikataulunsa mukaan. Molemmat seinät on myös mahdollista ohjelmoida aukiasentoon perhejuhlia tai muita poikkeustilanteita varten. Lasten koulukirjat, vaatteet ja varusteet eivät koskaan ole väärässä kodissa. Ero on tie uuteen alkuun, kun kuljet eroasunnon kautta. Eroasunnot.fi